syöttöä sitten Arko Mensaa. Kääntö keskustaan ja Rasimus lataa pallon maaliin. Honka siirtyy 2-1 johtoon. Loistava katko tulee Ville Koskelta. Hän lukee tämän tilanteen, nousee laukoon ja laukoo komean maalin! Ville Koski, hyvät naiset ja herrat. Ervas etutolpalle, Kanji pääsee siihen väliin ja nyt on pallo maalissa. Ja se on Konsta Rasimus, joka siirtää Hongan 1-0 johtoon. Nyt pystyy, se on Krebs, tulee etutolpalle ja siellä elätään. Ville Koski osuu toisessa ottelussa perätysten. Ja näiden maalihanat on hänen osaltaankin auennut oikein urakalla.